Mä olen Suvi Harsunen ja toimin yrityspalvelupäällikkönä Jyväskylän yliopistossa matemaattis-luonnontieteellisessä tiedekunnassa. Toimin tämmöisenä matalan kynnyksen yhteyspisteenä yrityksille, jolloin minun kauttani saat yhteyden kaikkiin meidän noihin 700 tutkijaan, jolloin sinun yrityksen ei tarvitse tietää, että kuka meiltä olisi se oikea asiantuntija ratkaisemaan teidän ongelmaa. Jos teillä on esimerkiksi prosessissa jonkinlainen poikkeama yrityksen toiminnassa, niin meillä on yliopistolla asiantuntemusta ja laitteistoa siihen, että pystytään selvittämään, että mistä tällaiset poikkeamat johtuu. Esimerkiksi saattaa olla, mitä meille on tullut esiin, niin on ollut tällaisia yrityksiä, joilla on tuoteerä yllättäen vaihtanut väriä ja on sitten haluttu tietää, että mistä tämä värimuutos johtuu. Ja tällaisia asioita pystytään meillä selvittämään. Ja on myös sellaisia tilanteita, että on joku putki kulunut prosessissa yllättäen pistemäisesti tai muuten poikkeuksellisesti, niin sitten on pystytty selvittämään meillä sitä, että mitkä asiat siihen kulumiseen on vaikuttanut, miten prosessia voitaisiin mahdollisesti optimoida niin, että tällaista ei jatkossa enää tapahtuisi. Meillä on tuhansia laitteistoja tiedekunnassa. Aivan suurista kiihdytinlaboratorion laitteistoista mikroskooppeihin ja muihin erilaisiin kuvantamismenetelmiin. Tiedekuntaan kuuluu fysiikan laitos, bio- ja ympäristötieteiden laitos, kemian laitos ja matematiikan ja tilastotieteen laitos. Ja näiltä aloilta löytyy hyvin monipuolisesti tutkimusinfraa ja laitteistoa sekä osaamista. Yhteistyön muotoja on meillä useampia. Se, mikä muoto aina valitaan, niin riippuu siitä yrityksen tarpeesta ja siitä, minkälainen ongelma siinä on kyseessä. Meillä voidaan tehdä opiskelijavoimin, opinnäytetöinä, harjoitustöinä, monenlaisia selvityksiä yrityksille ja samalla myöskin sitten opiskelija saa siitä sitten valmistumiseen tarvittavan opinnäytetyön. Sitten jos on tällainen suurempi, laajempi hankekokonaisuus, jossa saattaa olla useampia osapuolia konsortiossa mukana, niin voidaan tehdä tällaisia yhteishankkeita, joita sitten usein myös julkista rahoitusta haetaan siihen osittain. Ja totta kai unohtamatta perinteistä tilaustutkimusta, jossa se tutkimus räätälöidään täysin sen yrityksen tarpeiden mukaisesti. Ja tällöin yritys vastaa sen tutkimuksen kustannuksista täysimääräisesti. Meillä voi tehdä hyvin erikokoista yhteistyötä, ihan muutaman 100 euron mittauksista tutkimuksista sitten sinne useamman 100 000 euron yhteishankkeisiin. Että monenlaisille yrityksille löytyy ratkaisuja, ole rohkeasti yhteydessä ja kysele lisää, niin selvitetään, miten voitaisiin sinua auttaa.